Mikä yhdistää sivistyksen supervoimia, robottipusikokeilua ja yhteistoimintamallia? Niinpä niin, ne ovat kaikki Tekojen torin kehittämiskuvauksia. Tekojen tori on digitaalinen alusta, jossa kunnat ja hyvinvointialueet voivat kertoa ja jakaa omaa kehittämistyötään. Tekojen torilla voit kertoa oman työpaikkasi palvelujen ja toimintojen kehittämisestä. Tekojen torilta saa myös ideoita oman työn uudistamiseen. Tekojen torilla on jo lähes 1600 kehittämistekoa kaikkialta Suomesta, pieniä ja isoja. Niistä on kiva hakea ideoita ja ottaa sopivimmat käyttöön. Mutta onko siellä sinun työpaikkasi kehittämistekoa julkisen työn parantamiseksi? Tule mukaan! Tavataan Tekojen torilla!